Miksi Suomessa ei tapahdu oikeus? No, lähtökohdaksi jotain semmoisen, että Suomen valtiosääntö oli maailman modernein. Ja Suomen valtiosäännössä oli kaksi pykälää ylitse muiden. Ensinnäkin Suomen hallitusmuodon kakkospykälä oli vuonna 1919 kirjattu vallan kolmijako, eli toisistaan riippumattomat valtioelimet. Toiseksi Suomen perustuslain nerokkaat laatijat olivat kirjoittaneet jo vuonna 1906 keisarillisen senaatin valtiopäiväjärjestykseen vaikeutetun perustuslain säätämisjärjestyksen. Kyseessä on sittemmin valtiopäiväjärjestyksen 67 pykälään kirjoitetut tekstit. Moisia pykäliä ei ollut missään muussa valtiossa koko maailmassa. Ne myös takasivat Suomen todellisen demokratian ja yhteiskunnan vakauden ja oikeusvaltion. Edellä mainitut pykälät olivat pulma presidentti Koivistolle EU:hun liityttäessä. Niinpä presidentti Koivisto järjesti 1990-luvun laman tarkoituksella, jotta sai EU mukautettua Suomen perustuslain etukäteen EU-vaatimusten mukaiseksi, vieläpä ilman, että kansanedustajat edes ymmärsivät, mitä oli tapahtumassa. Seuraava otsikko on Kulperin paljastus. Ensimmäinen viite perustuslain EU-mukautukseen siihen liittyvään asiaan oli Suomen Pankin pääjohtaja Rolf Kulperin haastattelu Länsi-Savo-lehdelle 3. päivä marraskuuta 1988. Kysyntä Suomessa on pakotettava alas ja tarpeen niin vaatiessa se on tehtävä luomalla Suomeen keinotekoinen taantuma ja taantuman on oltava melko syvä. Kalevi Sorsakin kiittelee Koivistoa. Sorsa nimittäin kirjoitti EU:n vaatimista perustuslain muutoksista kirjassa Uusi itsenäisyys vuonna 1992 sivulla 53. Viime vuosien uudistushankkeet, erityisesti siirtyminen enemmistöparlamentarismiin, harkittavina olevat sosiaaliset ja sivistykselliset kansalaisoikeudet ovat niin radikaalia uudistuksia, että niiden toteuduttua on tarpeen hankkia kokemuksia uudistusten toimivuudesta samalla kun hallitusmuotoon tehdään Euroopan integraation vaatimat muutokset. Siis hallitusmuotoon tehdään Euroopan integraation vaatimat muutokset. Hyvä kysymys on, että minkälaisia muutoksia EU vaati tehtäväksi hallitusmuotoon. Hallitusmuotoon tehtiin vain yhtään pykälään muutos, lisäys, ja se oli presidentin valtaoikeuksia koskevaan pykälään, johon liittyvissä asioissa eduskunta ei yhtään tiennyt, että mitä se teki. Seuraavaksi kerron Koiviston tunnustuksesta. Koivisto itse tunnustaa valtiosäännön uudistamisensa muistelmissaan kirjassa 2/ 1994 sivulla 436. Suora sitaatti. Vuoden 1994 valtiopäivien avaajassa 8. päivä helmikuuta tarkastelin päättymässä olleiden kahden toimikauden aikana valtiosääntökysymyksissä tehtyä uudistustyötä. Tullessani valituksi presidentin tehtävään olin ilmoittanut pyrkiväni kehittämään valtiosääntömme parlamentaarisia piirteitä. Tämä olikin toteutunut sillä tavalla. Kulbergin etukäteen kertomasta taantumasta tuli kuitenkin liian syvä. Valtiontalous oli kuralla, kuten Koivisto toivoi, voidakseen mukauttaa Suomen valtiosäännön EU:n vaatimusten mukaiseksi. Seuraava otsikko minulla on vahvan markan seuraukset. Lainojen vakuuksien arvo laski. Suomen Pankki vaati pankkeja kirjaamaan kiinteistömassa alas 30%. Suomen Pankkien vakavaraisuus ei täyttänyt joulukuussa 1989 päivätyn EU-direktiivin mukaista 5,8% vakavaraisuutta. Suomen Pankkien vakavaraisuus tutkittiin myös EU:n taholta. Niinpä etäsopimuksen liitteisiin oli kirjoitettu Suomea koskeva erityismääräys pankkien vakavaraisuuden nostamiseksi 8% tasoille 1.1.1995 mennessä. Se löytyy tällaisesta kirjasta vain liitteenä. Harvempi henkilö tiesi kansanedustista tuskin kukaan, mitä tämä asia piti sisällään. Suomen pankit eivät siis täyttäneet vuonna 1989 EU-säädöstöön kirjoitettuja eurokriteereitä, joten pankkien taseet oli laitettava euro- ja EU-kuntoon ryöstämällä pankkien laina-asiakkaiden ja takaajien omaisuudet.
Kun tämä asia oli tiedossa, niin Suomen Pankkiin perustettiin keväällä 1991 huippusalainen rohtoryhmä, jonka tehtävä oli ratkaista pankkien vakavaraisuusongelma. Pankkien vakavaraisuuden nostamiskeinoja pohtimaan perustettiin tammikuussa 1992 myös Top Club-ryhmä, jonka puheenjohtajana oli Suomen Pankin johtokuntaan juuri nimitetty Sirkka Hämäläinen. Keinot pankkien vakavaraisuuden nostamiseksi esiteltiin 18. maaliskuuta 1992. Suomen Pankki lähetti samana päivänä pankeille kiertokirjeen yhden keinon, eli yksipuolisen koronnoston käyttöön ottamisesta 1.5.1992 alkaen. EU määräämänä Suomen Pankkien vakavaraisuuden nostamisaika umpeutui 31.12.1994. Asialla oli siis kiire ja kaikki konstit piti ottaa käyttöön. Tämän yksipuolisen koronnoston lisäksi oli olemassa muitakin keinoja, mutta tämä yksipuolinen koronnosto on selkeä asia, joka johti semmoiseen asiaan kuin valtiopetokseen rikokseen, joka ei koskaan vanhene. Seuraavaksi kerron lakien valmistelusta, eli niistä keinoista, mitä otettiin käyttöön. Sirkka Hämäläisen pankkien vakavaraisuuden nostamiskeinoja pohtimaan siis perustettiin Top Club-ryhmä. Sillä oli nimellinen tehtävä, sillä keinot oli jo lakien valmisteluvaiheessa ja lakien oli oltava voimassa 1.5.1992. Näitä lakeja, lakiesityksiä olivat muun muassa laki valtion vakuusrahaston perustamisesta, pankkien leimaverovapaudesta ja Tampereen aluesäästöpankin jo aikaisemmin käyttöön ottamasta pankin tekemästä yksipuolista koronnostosta, josta jo äsken kerroin. Ja tähän Tampereen aluesäästöpankin yksipuolisen koronnostokiistaan liittyy sitten korkeamman oikeuden tekemä ratkaisu. Koska Tampereen aluesäästöpankin jo käytössä olleesta yksipuolista koronnostosta oli tulossa takautuvasti 1.5.1992 voimaan säädettävä laki ja kyseinen yksipuolinen koronnosto oli myös tulossa korkeamman oikeuden ratkaistavaksi, otti presidentti Koivisto yhteyttä korkeamman oikeuden presidenttiin toivomuksella, että korkein oikeus tekee ratkaisun, jolla yksipuolinen koronnosto on laillista. Koiviston konklaavin salaisesta kutsumuistiosta, joka on putkahtanut julkisuuteen, selviää, että korkeamman oikeuden presidentti Olavi Heinonen ei halunnut noudattaa presidentti Koiviston toivomusta siitä, että pankit voittavat. Tästä seurasi, että korkein oikeus teki 3. päivä huhtikuuta 1992 ratkaisun 50 vuonna 1992, jossa yksipuolinen koronnosto keinona pankkien vakavaraisuuden nostamiseen todettiin laittomaksi. Tästä korkeimman oikeuden ratkaisusta seuraa sitten Koiviston konklaavi. Eli oikeuspoliittinen seminaari, jonka presidentti Koivisto järjesti 6.5.1992 presidentin linnassa ohjeistakseen tuomioistuinlaitosta tulevissa oikeudenkäynneissä. Sitaatti presidentti Koiviston konklaavitilaisuuden muistioon kirjoitusta avauspuheenvuorosta. Maaliskuun alun tilaisuudessa keskustelu päättyi vallan toiseksi, mitä minäkin alkuun hahmottelin. Se päättyi keskustelu luottolamasta ja pankkien umpikuja tilanteesta. Totesin sitten, että nyt te olette tuoneet eteen sellaisen kysymyksen, jonka ohi en voi mennä kysymyksiin reagoimatta. Sen jälkeen syntyi Sirkka Hämäläisen työryhmän tuloksena toimenpidepaketti, jonka hallitus ja eduskunta hyväksyi sellaisenansa. Toivottavasti se on omalta osaltaan ollut edesauttamassa sitä, ettemme ole joutuneet erityisiin umpikuja tilanteisiin. Dramatiikka on ollut muutenkin. Näin siis Koivisto. Siis eduskunta hyväksyi sellaisenansa Hämäläisen työryhmän toimenpidepaketin, josta jo äsken kerroin, eli pankkien vakavaraisuuden nostoon tarkoitetut lait. Lait astuivat voimaan 5 päivää ennen konklaavia, eli 1.5.1992. Hämäläisen toimenpidepaketin erikoisuudet. Mainittakoon, että valtion vakuusrahastolakiin liittyy sellainen erikoisuus, että eduskunnan pöytäkirjan ensimmäisen ja toisen eduskuntakäsittelyn välissä on tauko ja vain muutamia minuutteja, ja laki saa tulla toiseen käsittelyyn vasta 3. päivänä. Toinen erikoisuus on se, että se oli Suomen perustuslain vastainen tämä valtion vakuusrahasto, eli valtion budjetin ulkopuolisia rahastoja ei enää saanut perustaa.
Yksi erikoisuus on se, että lehmänveron vapautta koskevaan lakiesitykseen HE20 liittyy valiokuntamietintö, valtiovarainvaliokunnan mietintö 11/1992, jossa laki haluttiin lisäselvityksiä. Valiokunta edellyttää, että hallitus selvittää pikaisesti mahdollisuudet lehmänveron poistamiseen tai alentamiseen OTC- ja Meklarilistan arvopaperikauppojen osalta ja antaa tarvittavan selvityksen siten, että eduskunta ehtii käsitellä esityksen vielä kevätistuntokauden 1992 aikana. Käsittelemänsä aloitteen suhteen valiokunta on asettunut kielteiselle kannalle. Eli tämä olisi mennyt tuonne juhannuksen alle, eli määräaika 1.5.1992 olisi umpeutunut. Palaan konklaavin asiakirjoihin. Konklaavin kutsumuistioita on useita. Ensimmäinen konklaavin kutsumuistio oikeuspoliittiseen seminaariin on päivätty 26. päivä maaliskuuta 1992. Koivisto oli halunnut jo etukäteen tehdä korkeammalle oikeudelle oikeusoppineille selväksi, että Hämäläisen toimenpidepaketin yksipuolinen koronnosto on korkeammassa oikeudessa ratkaistava pankin eduksi. Konklaavin salaiseksi määrätyn muistion sivulta 12 löytyy dosentti Juha Pöyhösen, nykyisin Karhu, vasta alustuspuheenvuorosta seuraava teksti. Taidan puhua tästä kalvosta, joka teille on jaettu. Mainittakoon, että presidentti Koiviston luomasta tasavallan presidentin kanslian arkistosta ei löytynyt kyseistä kalvoa. Kalvon avulla Koivisto saattoi ilman puheita tuoda konklaavitilaisuuden tarkoituksen äänettömästi paikalle, paikalla olleiden korkeiden juristien tiedoksi. Sivulla 14 Pöyhönen sanoo, vaikea arvostella niin sanotun korkojutun oikeudesta lopputulosta esimerkiksi kansantaloudellisella näkökohdilla, kun niitä ei ole perustelussa mainittu, vaan asia on käsitelty vakiokaavakkeeseen sisältyvän sopimusehdon tulkintakysymyksenä. Pöyhösen korkeimman oikeuden ratkaisua puolustavassa alustuksessa Tampereen aluesäästöpankin yksipuolinen koronnosto, eli korkeimman oikeuden ratkaisu, tulee siis itsestään selvänä tilaisuudessa mukana olleilla jo ennestään tiedossa olleena asiana sanoilla niin sanotun korkojutun, vaikka kukaan ennen Pöyhöstä puhuneesta juristista ei ole sanallakaan paininut asiasta. Asiasta oli myös sitten Hufvudstadsbladetissa Ilta-Sanomissa ja nämä uutiset paljastivat konklaavin todellisen luonteen. Tilaisuuden luonteen paljastunut uutinen oli julkaistu 6.8.1992 Hufvudstadsbladetissa ja samana päivänä Ilta-Sanomissa. Uutinen paljasti, että presidentti Koivisto arvosteli Tampereen aluesäästöpankin yksipuolista koronnostoa ja Ilta-Sanomien sivulta A10 löytyy uutisen teksti. Kuuluu seuraavasti. Presidentti Mauno Koivisto on kummeksunut korkeamman oikeuden päätöstä, jonka mukaan pankeilla ei olisi oikeutta yksipuolisesti nostaa lainakorkoja. Koiviston mukaan korkeamman oikeuden olisi lain lisäksi pitänyt ottaa huomioon myös kansantaloudelliset näkökohdat. Korkean oikeus päätti huhtikuussa, ettei Tampereen aluesäästöpankilla ollut oikeutta yksipuolisesti korottaa kahden lainanottajan korkoja 1%. Pankki määrättiin laskemaan korkoa alemmalle tasolle ja maksamaan korvaus molemmille lainansaajille. Hufvudstadsbladetin mukaan Koivisto tapasi maan johtavia juristeja toukokuun alussa. Tässä tilaisuudessa hän lehden mukaan lausui tyytymättömyytensä päätökseen. Presidentin mielestä päätöstä tehtäessä olisi pitänyt ottaa huomioon myös pankkien vaikea asema ja kansantaloudelliset intressit. Koivisto oli pelännyt seurauksia, jos kaikki korotettua korkoa maksavat lainan saajat olisivat vaatineet korvauksia pankeilta. Hufvudstadsbladet kertoo, että presidentin ja noin 35 juristin tapaaminen presidentin linnassa oli luonteeltaan epävirallinen. Tämä Hufvudstadsbladetin ja Ilta-Sanomien uutisointi on selkeä todiste tapahtumista. Konklaavissaan presidentti Koivisto rikkoi presidentin juhlallista vakuutusta, noudattaa muun muassa hallitusmuodon 2. pykälän kirjoitettua vallan kolmijakoa, eli Koivisto asettautui riippumattoman tuomioistuinlaitoksen yläpuolelle. Näin hallitusmuodon 2. pykälästä tuli kuollut kirjain.
kysymyksessä valtiopetos, rikos, joka ei vanhene. Mainittakoon, että Suomen valtiosäännön mukauttaminen eli valtiojärjestyksen 67 pykälään kirjoitettu vaikeutettu perustuslain säätämisjärjestys ja hallitusmuodon kakkospykälään liittyvä vallan kolmijako oli konklaavissa mukana olleiden juristien puheenaiheena. Konklaavin salainen kutsumuistio ensimmäinen päivä huhtikuuta 1992, siis 2 päivää ennen korkeimman oikeuden ratkaisua, liittyy tähän koron nostoon liittyvään asiaan. Ja kyseinen ratkaisu vei oikeutuksen yhdeltä Sirkka Hämäläisen työryhmän toimenpideehdotuksen keinolta. 26.3. ja 1.4.1992 päivätyillä kutsumuistioilla selviää, että aloite oikeuspoliittisen seminaarin järjestämiseksi olikin tullut korkeimman oikeuden presidentti Olavi Heinoselta. Heinonen halusi tilaisuuteen kutsuttujen juristien tuella tukea korkeimman hallinto-oikeuden ratkaisulla, jolla pankki hävisi. Tilanne kääntyi kuitenkin toiseksi kuin Heinonen toivoi, nimittäin kutsumuistioon kohta 5 on paljon puhuva. Esitän, että Olavi Heinonen toimisi tilaisuudessa puheenjohtajana ja että tasavallan presidentti tapaisi Heinosen tai keskustelisi hänen kanssaan puhelimitse tilaisuuden tavoitteista hyvissä ajoin ennen tilaisuutta sekä että Heinonen keskustelisi puheenvuoron käyttäjien kanssa sisältökysymyksistä, jotta kokonaisuus vastaisi parhaalla mahdollisella tavalla tasavallan presidentin toivomuksia. Todennäköistä on se, että korkeimman oikeuden presidentti Olavi Heinonen kieltäytyi kertomasta etukäteen tilaisuuden luonnetta Koiviston toivomusten mukaisesti, ja sen takia Koivisto ilmeisesti järjesti sitten kalvon, että kenenkään ei tarvinnut puhua, että mistä tilaisuuden, mikä oli tilaisuuden luonne, mistä se johtui. No, joka tapauksessa tässä on kysymyksessä valtiopetos, eli tällä tavalla Koivisto asettautui tuomioistuinlaitoksen yläpuolelle, eli rikkoi hallitusmuodon kakkospykälään kirjoitettua vallan kolmijakoa. Koiviston konklaavipuhe liittyy myös Linnassa 2. päivä maaliskuuta 1992 pidettyyn talouspoliittiseen seminaariin, jossa Koivisto kertoo kirjassaan 2 kautta. Seminaarissa Björn Wahlroos oli sanonut, ainoa huoli, joka minulle syntyy näistä 2 puheenvuorosta, on, että se todellisuus, jonka näemme ympärillemme, on karmeja tänään. Työttömyyden kautta, konkurssien kautta olemme opettamassa kokonaista sukupolvea suomalaisia siihen, ettei yrittäminen kannata. Koiviston konklaavi liittyy siis myös tähän päivään, eli ajallisesti jo toiseen sukupolveen, ettei yrittäminen kannata. Samoin konklaavi liittyy pankkien nykyongelmiin ja sitä kautta tämän päivän velallisten tulevaisuuteen. Minä haluaisin, että valtiopetokset otetaan pikimmiten tutkittavaksi.